ideaa tässä on tietysti se, että mä pääsen pum. Opitaan se, että millä me päästään kontrolloimaan esimerkiksi asekättä. Nyt saavuttiin Lohjalle, paikalliseen Lohjan itsepuolustuskouluun. Ja kiitos kaikille YouTube-seuraajille ja kommenteille. Itse asiassa se, mistä me innostuttiin ja saatiin idea lähteä tutustumaan seuraavaan lajiin, tuli sieltä kommenteista Kombatan. Mä oon ammattilaisvauva-ottelija Valtteri Hakkinen. Mun on tarkoitus tehdä kulttuurimatka erilaisiin kamppailulajeihin. Kuinka käy, jos ammattilaisvapaa-ottelija menee haastaa jonkun toisen kamppailulajin edustajan sen kamppailulajin säännöillä? Kombatan. Ja ilmeisesti on jonkin sortin filippiiniläinen taistelulaji. Lajin kaikkein kovin tietäjä Tomi Harel. 10 vuosia tätä harrastanut. Ja käydään vähän haastatteles Tomia ja kysyä, että mistä tässä lajissa on oikein kyse. Morjesta. Valtteri. Tumppa, moi. Tervetuloa. Joo. Tästä se on lähtenyt ja Sikko on ollut sota-aika aikanaan, niin sieltä on filippiiniläisiä kielletty kantamasta teräaseita. Niin ne on alkanut harjoittelemaan kepeillä, koska tätä kasvaa siellä maassa. Eli nyt on niin 24 vuotta tulee täyteen, että opettanut ja reenannut kombatan niin joka päivä. Joo, joka päivä? Joka päivä käytetään. Okei. Okay. No sä hengität tätä lajia isosti. Onko sä ollut mukana tuomassa? Mistä sä löysit tämän lajin sitten? Joo, eli mä olin siihen aikaan, olin mustavyö Simmo Hapkiros korealaisessa itsepuolustuslajissa Vainiopää Ramin kanssa. Ja meillä oli suurmestari semmoinen kuin Jörg Ziegler, mikä on nyt edesmennyt ja oli Sveitsistä. Ja hän oli silloin jo tutustunut Kombataniin ja hän toi Kombatanin suurmestari Sveitsiin viikoksi. Edesmenneen Ernesto Prisaksen, ketä on kehittänyt tää laji. Ja me mentiin viikoksi reenaamaan. Ja se ihan siitä ensikohtaukset suurmestari Prisaksen kanssa, niin mä olin niinku myyty. Et se oli ihmisenä niin vallottava ja niinku lämmin ja sydämellinen ja äärettömän taitava niinku aseharjoittelu se yleensäkin. Takaisin tultiin, ne auto ei pystytty ajaa, kun kädet oli niin turvoksissa, kun oltiin hakattu toisimme kepeillä. Mutta siitä se Rami kanssa lähti. Onko sä päässyt käyttämään näitä taitoja joskus, onko itsepuolustuksen kannalta, onko joskus ollut jotakin siviilis jotakin, mikä on jeesannut sua tai jotakin sun oppilaita? No itse asiassa tosi paljon. Se mitä kamppailulajit tuonut mulla elämää on se, että mä oon 15 vuotta ollut lastensuojelussa töissä. Ja tuo semmoista varmuutta tämmöiseen arjen haastaviin tilanteisiin. Et kohdannut aika lailla semmoisia tosi haastavia tilanteita aggressiivista asiakkaiden kanssa. Sitä ennen mä olen myöskin yli 10 vuotta tuolta ovihommia ja niin edelleen. Niin kyllä tää on tuonut semmoista, ei tarvitse sähälät joka paikassa, tuo sitä varmuutta siihen ja tietää, että pärjää, ehkä pärjää vaikeissakin tilanteissa. Mutta tietysti mitä se on isoin tuonut, niin me ollaan aika lailla semmoinen perhetyyli. Me ollaan kaikki tosi läheisiä ystäviä keskenään, ketä harjoittelee Suomessa. Mulla on vaimolla mustavyö, mulla on tyttärellä mustavyö, mun lapsenlapset harjoittelee. Ei tää ole enää muu harrastus, vaan tää on kyllä elämätyyli. Elämäntapa, joo. Ja se on hienoa, että se tuo varmuutta vähän joka elämän osa-alueella, kamppailulajat ylipäätään. Ja se onkin se tietynlainen syy tehdä tätä sarjaa, että löydettäisiin jokaiselle se oma laji harrastaa. Saako teille tuoda kokeilemaan tätä lajia? Onko tämä miehiä ja naisia, onko se kuinka iso väliä? Minkälaisille ihmisille Kombatan sopii? Sopii oikeastaan kaikille. Hyvä esimerkki on siitä esimerkiksi, että mulla on tällä hetkellä nuori treenari on 6-vuotias ja vanhin on 60 luokkaa. Mä oon opettanut Kombatania esimerkiksi Leo-Pekka Tähdellä, ketä on monikertainen paraolympiavoittaja pyörätuoli kelaamisessa. Eli pystytään muokkaamaan aika paljon. Et jos se tulee joku semmoinen ihminen, kenellä on vaikka polvivammoja paljon, sitten ei me välttämättä potkita enää niin paljon. Me jätetään hädät potkut pois, jos ne jalat ei kestä. Sitten keskitytään ehkä käsijuttuihin enemmän. Joo. Eli periaatteessa tämä sopii oikeasti ihan kaikille. Räätälöitävissä. Joo, ja naisilla, miehillä, isoilla, pienillä. Meillä on Junnu-ohjelma, se on vähän erilainen, että siinä ei ole esimerkiksi teräaseita eikä se ole niin taistelupohjasta, vaan että se on enemmänkin semmoista filippiiniläistä kamppailua jumppaa. Joo. Ja sitten kun täyttää 13, niin siirtyy aikuisiin, niin sitten ruvetaan vähän enemmän miettimään, esimerkiksi junnuille ei ole käsilukkoja eikä kaatoja, vaan ne tulee sitten kun sä oot aikuinen, että ymmärtää paremmin, että mitä tehdään kun väännetään esimerkiksi nivelistä tai kuristetaan tai niin edelleen. Joo. Laajalla skaalalla, kuulostaa tosi mielenkiintoiselta, ei muuta kuin avoimin mielin mennään testaan ja katsotaan käytännössä, että mistä lajissa on kyse. Ei mitään, aletaan. Yes. Sä saat mua kätees.
sä olit puhurtis, niin sulla oli siellä keppi kädessä, niin sä tiedät melkein jo Joo. keppiottelemisesta kaiken. Mä katsoin sen eilen se sarja, se oli ihan sairasta ollut. Joo, se on mielenkiintoinen. Otetaan alkukumarus ensin niin kuin ota aina. Mennään riviin sinne. Valmistaa. Pukai. Eli me pidetään kepistä kiinni näin. Eli sinne jää se 3-4 senttiä. Jää sinne pohjalle tai perälle. Me voidaan esimerkiksi poisottua eli riisua aseista. Me voidaan tehdä lukotuksia. Tai me voidaan lyödä sillä. Tarkkaan mietin. Ja missään tapauksessa ei saa sormet auettaa. Eli aina pidetään niinku... Me rakastaa meidän aseita ja me halutaan viimeisen saakka pitää ase kädessä. Kun patanissa lähtee lyönnit annetaan ylhäältä. Eli me halutaan tuottaa maksimaalinen voima. Aina kun me lyödään, niin me lyödään käytännössä täältä ylhäältä. Eli tulee lyönti pääkorkeuteen, polvekorkeuteen. Tämmöinen lyönti, rystylyönti. Nyt ei tarvitse jaloista miettiä, jalkoja miettiä sen enempää vielä, vaan voidaan aika lailla seisoo paikallaan. Joo, hyvä koordinaatio Jumppa. Footworking on so important. 1, 2. 1, 2. Tosi hyvä aivojumppa, hyviä liikeratoja, joutuu miettimään. Eli V-kirjain. Tosi tärkeet filippiinäiskamppailulajeissa, oikeastaan kaikissa näissä lajeissa on liikkuminen, koska me ei voida ottelemista, taistelemista tehdä ilman, että meidän jalat ei liiku. Meidän täytyy aina liikkua, Jussi lyö sieltä suoraan, eli me ei voida Me ei voida liikkua niin semmoisella askeluksella, että me liikutaan suoraan eteenpäin. Tää on niin täysin mahdotonta. Vaan me on aina liikuttava 45 astetta jommalla kummalla puolella. Eli me päästään silloin niin semmoiseen etäisyyteen, että me pystytään toimimaan. No meillä on myöskin toinen liikkuminen, kun lyömme uudestaan. Me liikutaan niin taaksepäin. Eli silloin, kun toinen lyö oikeasti niin kovalla temmolla tuolla, kun on liikuttava taa, mä pystyn tekemään niin vastaliikkeen. Ja sit jos mä oon tyhjikäisin lyö vaan sama, niin sit mun pitää mennä niin sisään. Mut se, että sehän on, että jos toisella on ase, ja mulla ei ole aset, mun on tosi vaikea mennä. Jos se osaa käyttää sitä asetta, niin sieltä tulee isku niin koko ajan, että se on tosi... Joo. Varsinkin jos on teräase, niin se kanssa ei ole leikkimistä. Elikkä askellus eteen 45 astetta. Se vaihtuu ja nyt kroppa ei saa olla niin siinä sivulle päin, vaan kroppa pitää kääntyä siihen. Meillä on oletettu vastustaja tuossa keskellä, eli me kroppa kääntyy siihen keskustaan päin. Eli etukäsi vaihtuu koko ajan. Tämä on se meidän perusliikkuminen. Sitten taaksepäin liikkuminen. Eli nyt tulee se 45 astetta taaksepäin. Hyvä. Sitten voidaan ottaa yksi liikkuminen vielä. Tää on tärkeää varsinkin lopussa, kun me sparrataan tänään. On meidän tuplaliikkuminen. Hyvä. Otetaan tää sitten tuohon sinä väliin vielä ja tehdään sitä pari minuuttia. Liikkumista, ihan perusteita, ja jos et sä saa liikkua, on vaikea rakentaa yhtään mitään muutakaan siihen päälle. Et se, että sun perusta on kunnossa, on tosi tärkeää. Sama liikkuminen. Aina tulee perusmuoto. Kun tää tehdään nopeammin, oikein nopeasti, niin sitten tää liikkuminen muuttuu enemmän vapaaksi. Eli liikutaan joka suuntaan. Niin kuin vapaa-ottelukin, vaikka harjoitellaan jotain nyrkkeilyaskellukspäin, niin et sä voi tällä otella. Vaan siitä tulee vapaat vastustaja liikkumisen mukaan ja niin edelleen. Nätin näköistä kun sen osaa. Voi olla, että ekas reines ihan tohmoisen flowhun pääsee, mutta katsotaan mihinkä kerätään. No. Yksi vastaa kaksi. Ei teet ihan samaa nyt. Mä teen klubi. Mä teen yhden.
Ja samalla jalat liikkuu, kroppaa käytetään. Mielenkiintoista jälleen kerran. On paljon leveleitä, just toi rytmitys ja tällä lailla. Niin kuin mä sanoin, niin mielelle tekee tosi hyvää tuo koordinaatio, miettiminen, liike ja kaikki se yhdistäminen. Että pikkuhiljaa riittävän hitaasti kun lähtee ja sitten taidon mukaan nostaa sitä nopeutta tällä lailla. Sinänsä simppeliä, mutta silti monimutkaista. Me ei voi pistää Valtteria ottelemaan kanssa ennen kuin se oppii peruslyönnit. Tulee muuta rumaa jälkeen. Nyt meillä on 6 peruslyöntiä, käydään nyt läpi. Eli keppi on aina edes ja keppi palaa aina rinnan eteen. Eli ensimmäinen lyönti tulee kämmän puolelta ohi mua. Eli siihen tuolla lähdet tekemään, tehdään pieni tämmöinen tukiaskel. Numero 2. Eli nyt palaa, ota askel taaksepäin, keppi keskelle. Just ja rystöpuolelta oikea askel. Pää. Polvea kämmän puolelta. Rystypuolelta polvea. Ja lyönti päälakeen suoraan. Ja pisto vatsaa. Eli tulee vuorojalojen askelus. Eli tulee 1, 2, 3, 4. Selkä pysyy suorassa koko ajan. 5 ja 6. Nyt tehdään tää pari kanssa. Ei lyödä keppejä ilmaa, ei lyödä keppejä vastaan, vaan lyödä ilmaa. Eli 1, 2, 3. Paljon liikkuvia osia, uusia tekniikoita. Taas uusi laji. Katsotaan miten lähtee käyntiin. Ottaa vähän enemmän välimatkaa, niin ei tarvii pelätä, että osuu kaveriin päähän. Hei, mä oon oikeastaan pelota. Sä oot tottunut niin. Yhdellä kepillä 6 peruslyöntiä. Tää on perusta sillä, mitä me tehdään, kun me otellaan. Eli lopussa tehdään tänään sparraamista. Niin tärkeintä on liikkuminen, tärkeintä on, että selkä pysyy suorassa koko ajan. Ja nyt kun tehdään pari kanssa, tietysti tärkeintä, ettei vahingoit pari, eli nyt ei osu kaveriin, vaan tehdään ilmaa näitä lyöntejä. Tosi hyvä perusharjoite. Eli liikerata on 8. Filippiineillä sanotaan 8. Me tehtäis tää tyhjikäs tää sama. 1, 2. Eli tehtäis 1, 2, pam! Sisään. Eli ihan sama liikerata on sit lyhkänä ase, keppi tai tyhjäkkäät. Kahdeksikko, ikuisuuden symboli. Sitten kun tää menee hyvin tää, niin me voidaan pistää siihen mitä vaan. Pam. Erikoislyönteen mukaan. Kepi käsittelyyn. Mennään vähän tyhjäkäiseen juttuun. Pum. Meillä on ihan niinku torjunta ja taas itsepuolustus. Tää ei oo esimerkiksi missään vaparikehässä tai missään semmoisessa, että tää ei oo sillä lailla, vaan tässä on vaan ideaa se, että mä menen niinku mahdollisimman nopeasti ja mä annan niinku takaisin kaverilla. Meillä ei oo filippiläislajeissa, ei oo mitään tämmösiä vääntöjä niinku monessa muussa lajissa on. Meillä ei mitään tämmösiä, vaan jos joku tarttuu meihin, me lyödään aina ensimmäiseksi. Eli annetaan kipua. Jos toinen tarttuu teihin lujaa ja itsepuolustustilanteessa kadulla, ketään ei tartu teitä näin, että saanko mä tehdä sulle jotain pahaa, vaan niillä oikeesti, ne tulee oikeesti niinku lujaa. Ne haluu tehdä, ne vetää, työntää, mitä vaan, ne haluu tehdä teille oikeesti pahaa. Niin me ei päästä siitä tilanteesta eroon minun ajatusmallini mukaan muuta kuin antamalla kipua kaverille. Varsinkin jos olisi koko ero olisi vaikka näin iso. Ei Rupilla ole mitään mahdollisuutta vääntää, twist your hand there. Ei ole mitään mahdollisuutta vääntää mun kättäni poistosta. Ei pienintäkään mahdollisuutta, mutta jos hän ensimmäiseksi potkaisee jalkoväliin, lyö päähän, kynnet silmiin, käytetään avaimia, puhelimia, ja kaikki mitä meillä on mukana toimii myöskin aseena. Kynä on erittäin hyvä. Eli jos mulla olisi vaikka avaimet, joku kuristaa vaikka mua tuolta. Mulla olisi avaimet tossa, niin pum! Avaimet silmään sisällä. Loppuu kuristaminen. Niin, se on jos toinen uhkaa mun henkeä. Totta kai. Niin siinä ei auta niinku nätit puheet. Ei siinä auta mikään semmonen, että
yritetään vähän lyödä irti. Se on oikeesti kuristaa ja työntää jotain, niin mun on oikeesti tehtävä niin nopeasti ennen kuin hoppi loppuu. Sieltä vie sitä hengen pois. Ja, niin. Silloin pitää olla kovat asekäytössä. Sitten tietysti jos joku on mua ranteeskin, niin mä silloin voi, niinku, mun täytyy miettiä aina kuinka kova se uhkaa, mikä kohdistuu minuun. Mutta filippiniläisillä meillä on tosi paljon erilaisia trillejä. Näitä on 1, 2, kontrolli ja aina tulee isku. Eli näyttää tältä. Idea on tietysti sitten päästään myöhemmin ja päästään lopettamaan se tilanne. Kadulle ei ketään rupea tekemään trilliä, vaan että idea on kadulla sisään pum. Eli tulee sama puolen torjunta. Tästä mä voisin mennä suoraan sisään. Nyt mä vaihdetaan se ristipuolen torjunnaksi. Mä voisin mennä sisään. Eli 1, 2. Nyt mä otan kontrolli kyynärpään yläpuolelta. Tuoppiote niin sanotusti. Eli noin. Ja sitten tulee seuraava lyönti. Eli tää tekniikan idea 1, 2, 3, pam. Joo. Ja tää on niinku tää oikeanlainen kontrolli on tärkeet. Varsinkin jos on toisella veitsi kädessä. Eli se pitää olla kyynärpää yläpuolelta. Eli jos olisi veitsi, et ei voi tehdä niinku 1, 2, 3, 4. Koska se on siinä kohtaa, kun sulla se eka, pum, tulee sisään sieltä. Mulla on kontrolloitava koko ajan ja mentävä sisään. Nyt kun tehdään tyhjä käsi, 1, 2, 3, nyt mä lyön takaisin, nyt rupi tekee sama. Nyt kun mulla on kontrolli tuolla, ei voi millään muulla alkaa torjua muuta kuin tuolla kädellä. 1, 2, kontrolli. 1, 2, kontrolli. Nyt tää jatkuu niinku trillin. Ja nyrkki pystyy, lyönti lähtee tosta keskilinjalta. Eli ei ole niin sanotusti näitä nyrkkeilytyylisiä lyöntejä, vaan lyödään keskeltä. Kaikki kunnia Brucelille. Joo. Mä oon tehnyt varmaan tää lyönnin niinku tunnetuimmaksi. Bruce Lee. Sitten kun tää menee hyvin, niin mahdollisimman rennosti, ei voimaa, vaan mahdollisimman rennosti. Sitten me päästään tästä myöhemmin tekemään niinku pum, lisäjuttua. Eli huputrilli torjut tuolta. Tää tulee alakautta, kädet älpin nyrkissä, voi pitää ihan auki. 1, 2, kontrolli, sit sä lähdet lyömään. Tekee tosi hyvää mielelle ja aivoilla, mä tykkään. Joutuu vaan miettiä ennen kuin saa vähän lähteä. Tuo jatkaa tonne. Hyvä, menee yli. Blokkiohjaus ja sisään. Eli huputrilli on blokki, torjunta, kontrolli, isku. Ja tää koostuu yksittäisistä tekniikoista. Sama puolen torjunta, ristipuolen torjunta, kontrolli kädestä, vastaisku. Pää. Harjoitustarkoitus on tietysti, että me opitaan se, että millä me päästään kontrolloimaan esimerkiksi asekättä. Mutta päällimmäinen tarkoitus on se, että me päästään... Jussi, tuu vähän tänne. Eli idea tässä on tietysti se, että mä pääsen pum, tonne mahdollisimman nopeasti. Eli pum, sisään. Pam. Voisi olla näin, ja voisi olla näin, näin. Siinä on 3 eri tekniikkaa. Me voidaan harjoitella ihan pelkästään, että sama puole torjuntaa, pum. Voidaan mennä ristipuole. Nyt me yhdistään ne. Sama puoli, ristipuoli. Otetaan kontrolli kädestä tuoppiotteella ja mennään sisään. Pum. Hyvä itsepuolustustrilli. Nyt meillä on tähän hupuriin erilaisia, me ei pysty millään ottaa kaikkia tänään, erilaisia systeemeitä. Mennään sisään, pum, siitä vastaliike. Mennään sisään, pum, vastaliike. Mennään ulkopuolella, kyynärpää, pum. Mennään kyynärpää sisään, pam. Tehdään, ota jalat mukaan tähän, eli potkitaan alas. Se on vielä hyvä, kun usein kun ollaan tällä, niin toinen keskittyy näihin käsiin. Ei se hirveästi näe, mitä tapahtuu täällä alhaalla. Eli me käytetään tosi paljon niin kuin erilaisia potkuja ton alas.
jalkoihin. Nyt mennään sisäpuolella. Pum, ja siitä sisään. Nyt tehdään tää ihan erillisenä. Ja tulee suoralyönti, mennään ristikädellä sisään, kontrolli, lyödään. Tää voisi olla kämmensyrjälyönti. Mä tykkään tää niinku kyynärpäälyönti, eli ei vedet larata niin sanotusti ja lyödä, vaan mennään pum, noin. Nyt me ollaan mottetilanteessa, mä lyötän käden auki ja mä menen sisään ja mä mäntään. Elikkä sisään, lyönti, pum. Hyvin simppeli juttu. On, ekaksi kerraksi. Okei, siitä, olkaa hyvä. Mielenkiintoisia tommosia käsi-silmäkoordinaatiodrillejä. Mä sanoin, että mä vois tietysti mielessä ehkä toimia vapaa-otteluskin. Esimerkiksi jos ajatellaan, että me ollaan mountissa alla ja kaveri lähtee siellä niinku lyömään, niin pakko sun on saada sitä kättä tietyllä lailla kontrollia blokattua sitä. Niin jos sais vähän tommoista niinku tietynlaista silmäpeliä ja jotakin semmoista tekniikkaa, että mitä siellä kannattaisi tehdä. Et mun mielestä niinku tekee mielelle ja pääkopalle tosi hyvä, kun joutuu vähän miettiä eri kulmista ja eri näkökulmista näitä asioita. Moi. Moi. Otit kiinni, tai et ottanut kiinni, mutta olit voimaa. Ja torjunnat vielä, kun toinen tulee tuolta. Niin mulla ei oo aikaa tehdä mitään hienoja tämmösiä perinteisiä kamppailulajitorjuntoja, vaan mä vaan niinku suojaan päätäni. Kun se tulee sieltä niin nopeasti, niin suojaa päätäni, niin sit toinen lyö se auki ja tekee vastaliikkeen. Eli käsi vaan eteen, pum. Mut nyt mennään, otan pari iskuusia lisää. Mennään sisään. Täältä 1, 2, 3 ja polvipotku. 1, 2. Pam. Pam. Niin kuin näette, niin mulla pysyy kontrolli kädestä. Pam. Siirtyy kaulalla, niskalla. Polvipotku. Tän jälkeen voitaisiin vielä ottaa päähallinta. Pam. Soutuu. Brutaalitekniikka, tehokas, aina kyynärpäätä, niin kyllä oppii. 1, 2, 3, auki. Mikä valväänti just. Sitten kyynärpäälyönti vasurilla, kyynärpäälyönti oikealla. Ja sitten polvipotku, pum. Ja tässähän nyt ei oo väliä. Mä voin niinku... Mä voin tehdä ihan mitä lyöntejä vaan. Et ei tarvitse olla niinku... Ei tarvitse olla vaan tietty. Mä voin mennä suorin lyönneen, kyynärpää, pum. Mitä vaan lyöntejä. Joo. Oli jo likempänä. Moni niin klassinen tämmöinen perinteinen laji, niillä on tietyt liikkeet, tehdään tietyllä tavalla, on sit iso tai pieni tai käyttää paljon voimaa tai enemmän teknisesti, niin kaikki pitää tehdä aina samalla tavalla, joku tietyt askelukset. Meillä ei ole niin tarkkaa, koska puhutaan kumminkin niin itsepuolustamisesta ja tämmöisestä, se on mikä mun kropalla on parasta. Ja sit jos esimerkiksi niin Mikolla hammuuruutaustaa tehnyt 20 vuotta, niin Mikko voi esimerkiksi yhdistää tähän hupuriin tai näihin tekniikoihin niin hammuuruun heittoja tai hapkion lukotuksia. Eli me saadaan pistää niin se vyötekniikkajärjestelmä yhteyteen ja ottaa niitä omia vahvuuksia. Joku on hyvä potkimaan, joku tykkää vetää matossa, viedään mattoa kaveri alas, painitaan siellä. Niin tähän saa niin yhdistää ihan mitä haluaa. Ja siitä niin filippiniläistä on se rikkaus. Että ei se ole sidottu niin semmoiseen vähän niin kuin esimerkiksi vapautta. Niin, kyllä. Löytää se oma tyyli. Opetellaan paljon eri skenaarioita meillä ja tää on sama, että niinku paljon yhdistellään eri asioita. Nyt nähdään kumpi tekee ne paremmin lopussa. Niin, löytää se oma käsi. Kyllä. Hyvä. Siinä varmaan vähän meni aseton. Seuraavaksi otetaan veitset käteen. Lämmin tuli, kun tuli muutama lonkkaheitto heitettyä siinä. Se on vähän sitä wrestlingiä mukaan. Lähtee puukkohippasia seuraavaksi.
ei niin terävällä kaverilla, mutta turvallisuus edellä. Kadullahan tilanne on toinen. Saadaan taas hyviä toista plakkaria. Jos joskus tulee oikea tilanne, niin tiedetään vähän, että millä lailla toimia ja mitä tehdä. Voitaisiin harjoitella näilläkin, mutta se on hankalaa esimerkiksi ajaa autoa sen jälkeen, kun aito, terävä veitsi. Ei ole hirveän moneen virheeseen varaa, jos nuolla lähtisi, varsinkin ekoista reeneistä. Ei ole. Sen takia on just nää reeniversiota tärkeä. Joo, ja reenikaverikki on rajallisia meitä, kun tässä kymmenkunta ihmistä. Kyllä. Kuka on Kukkulan kuningas, niin selviää seuraavassa jaksossa se. Topalo aika arsenaali tänne. Turvallisuus edellä, ettei vaan sattuisi mitään. Kyllä niin, että Torjuntalainen. Idea tässä on siis se, kun joku lyö pum, ja mä menen sisään. Eli siinä on torjunta ja vastahyökkäys. Nyt tää tehdään trillimuotoisesti. Aina yrittää se, että kroppaa vähän pois sieltä veitsi lyönnin edestä. Mahdollisimman rennosti. Ylhäältä, alhaalta, sivuilta, ristyiltä. Vaatii muutaman vuoden kokemuksen. Älkää kokeilko tätä kotona, ainakaan oikeilla puukoilla. Et jos löytyy tämän tyylisiä, niin ehkä sitten. Ja siitäkin kysykää Tomilta ensin lupa. Kyllä. Down. Try to follow whatever my movement. Yes. Hyvä, vaihtakaa pari. Palit harjoittelu tarkoittaa give and take. Eli tarkoittaa, että torjunta, lyönti. Me tehdään tätä tyhjin käsin veitsillä, pidemmillä teräaseilla, kepeillä. Eli tulee aina lyönti, torjunta, lyönti, torjunta, lyönti, torjunta, lyönti, torjunta. 1, 2. Haetaan sitä rytmiä. Tarkoitus on tietysti, että mä torjun ja mä teen vasta. Mutta nyt me tehdään pari kanssa taas, tehdään rytmiharjoittelua, pari harjoittelua. Niin tulee torjunta, lyönti, vuorotella tehdään samat asiat. Tosi hyvä vartalohallintaharjoittelu, tosi hyvä motoriikkaharjoittelu. Ja opitaan myös käyttämään niin veistä ja opitaan samalla torjumaan. Tehdään vähän vaikeampi. Ja nyt tehdään sama. Nyt alkaa löytymään. Flow. Smooth is fast ja fast is smooth. Nyt tehdään torjuntaa veitsellä. Sitten me voidaan myöhemmin yhdistää nää ja tehdä kaikennäköisiä juttuja. Okei, siitä vaan hommiin. Nyt alussa kun tää tekee niin ihan uudet oppilaat, niin nää lyönnit kannattaa olla aika isoja. Joo. Eli lyödään aika isoja liikkeitä näin lyönneillä, niin pääsee opettelemaan. Sitten kun se menee hyvin, niin me vaan nopeutetaan sitä. Let's go. Tässä kun on treenannut, niin jos tulee jotakin väärin, niin aina vaan sanotaan, että tää haittaa, ammenta vaan. Tärkeintä on, että koko aika on liikettä. Hyvä, mitähän se on, mulla olisi pitänyt se blokata. Mä torjun ja mä teen vastaisku samaan aikaan. Tän kun sä torjut. Joo, kädellä. Sit sä lyöt. Joo. Koko ajan tulee mun isku läpi. Ei voi mitään. Meillä on hyvä ensin. Näyttää tosi hyvältä. Tietysti niin näkee selvästi, että ei ole tää tyyppisiä juttuja tehnyt.
niin se vartalohallinta ja se liikkuminen meillä on niin erilaista, niin tuo vaatis 2-3 kertaa ainakin, jos kävis lisää, niin rupees näyttää vielä paremmalta, mutta näyttää tosi hyvältä. Huomaa etokamppailija. Tämä on varmasti ainakin itse henkilökohtaisesti yksi vaikeimpia asioita on oivaltaa se, että torjuja iskee samaan aikaan. Joo. Kokemus. Joo, ja sitten se liike mukaan ja blokki, lyönti, kaikki tää. Niin. Hyvä tekee. Kuormittavaa kognitiivisesti. Joo. Tulee joku lyönti, ei mitään väliä. Meillä on ihan niin kaikki perustekniikoita, mitä tehdään niin teräaseiden kanssa, poisottoja ja vastaliikkeitä ja niin edelleen. Mut nyt tehdään sillä lailla, että toinen lyö ihan mitä lyöntejä vaan. Eli ihan sekaisin. Nyt mä torjun. Ja nyt näette, mä liikun koko ajan vähän taaksepäin ja samalla mä käytän kättä. Nyt me voidaan torjua ihan näin, mutta nyt lyös uudestaan sieltä. Jos mä olisin niinku tuolla on the street, niin mä käyttäisin ehkä tätä luuta tässä ja tekisin vähän lujempaa. Eli torjunnan idea on myöskin se, että mä voin saada riisuttua kaverin aseista silloin jo. Eli mitä lujempaa, haluatko sä vielä lujaa? Joo. Lyö alhaalta. Lyö suoraan niin pistä vatsaan. Mitä lujempaa se toinen lyö vaan. Toinen lyö, niin mä vähän lujempaa torjun. Se vähän kirpaa sen käteen. Et lyöjää sattuu varmasti enemmän kuin nyt mua tuolla äskeisessä tilanteessa. Torjutte ja pidätte se veitsen kaukan teidän. Voitte torjua kummalla kädellä vaan, niin pidätte kaukan teidän teidän ropasta. Nyt on kirjaimellistä puukkohippaa. Ja tehän tiedätte, seuraajat jo, että seinäjokinen puukkojunkkari on näin sana vahvoilla. Hyvä. Nyt otetaan tähän nyt lisää. Valtteri, sä voit tulla. Elikkä nyt teette näitä torjuntoja. Ja nyt odotatte niin kauan, kunnes se tulee ryhtöpuolelta. Siinä kohtaa te menette niinku sisään. Nyt mulla on tää kontolli, mä voisin lyödä, mä voisin tehdä näin. Nyt liuutetaan se käsi tonne ja pum! Toinen, kun mä saan tää toisen käden sinne. Ja sit toinen. Se veitsi lähtee pois. Sen jälkeen te menette sisään, jos haluatte, tai lähette pois. Uusia veitsitekniikoita. Ykkösjaksossa Hannu Mauna tuli vähän lisää. Vähän osaa ehkä pelata veitsen kanssa. Ei vieläkään mitään huippu, niin tosi tervetulloita uusia tekniikoita. Ja toivottavasti sinne katsojillekin jää jotakin mieleen. Tässä on tosi lähellä esimerkiksi jalkaa. Joo. Nyt pidät se mieluummin sellainen, että se on joku kaukan sun kropasta. Tuot itse niinku tänne. Sinne. Ja nyt sä lyöt se irti sen. Nyt irtoaa. Noin. Ja sit se mikä siinä on tärkeää vielä, että nyt kun ollaan tässä täällä, mun pitää kumminkin huomioida, että siellä on toinen käsi. Sielläkin voi veitsata jotain, eli mä en saa tuijottaa tätä, koska voi tulla uni. Eli mun on niin koko ajan pidettävä. Pum. Sehän menee todellisuudessa mieleen, kun siihen lyödään täysin, niin sehän lähtee. Kaukan niin omasta kropasta. Kaikki nää on niin tosi vaarallisia, kun toisella on niin kauan kun se veitsi on siellä kädessä. Mä vähän liukastu tai jotain, että kun vähän kääntyy, niin se veitsi on mun kropassa. Joo. Pitää olla ekstra varovaisena, kun on kaverilla puukko kädessä. Pitää olla koko ajan niin huomioida tosi paljon tommosia pieniä yksityiskohtia. Kun vähänkin kun sinne jää tilaa, se on helppo pyörättää ja pistää ja sitten vaihtuukin valtasuhteet hyvin nopeasti. Noin, hyvä. Joo. Heti vaan kunnon tälle aina sormit pahasti laita. Joo, kipuopettaa. Hyvä, kun on tommonen kaveri. Hyvä. Siinä on edessä ihan pieni osio meidän veitsiharjoittelusta. Sitten ruvetaan sparraa kepeillä. Keppisparraasta seuraavaksi. Se onkin semmonen, mihin ei vielä päässyt tutustumaan. Vähän se, no kendos vähän sinne päin, mutta mä luulen, että tässä on vähän eri meininki, varsinkin jos on 2 miekkaa, tai siis keppiä samaan aikaan. Niin se varmasti muuttaa taas peliä. Voidaan otella näillä. Eli
keppi, missä ei ole mitään pehmustet. Esimerkiksi Filippiinillä otetaan paljon näillä, mutta sitten niillä on kaikki varusteet. Joo. Sitten voidaan ottaa näillä. Tää ei jousta yhtään, eli tää on nyt ihan sama, tommonen keppi otetaan sisällä. Joo. Eli tää niinku... Ilmoittaa itsestä. Joo. Joo, Ja olemassa. sitten meillä on tää, mikä on vähän joustavampi. Joo. Niin tää on kaikista turvallisin. Joo. Joskus alussa niin joku sanoi, että ihan neiti touhuu, kun harjoitetaan, niin otellaan pehmustetulla kepeillä. Mutta me otellaan sen takia, että jos me täällä esimerkiksi meitä on 10 ja me vedetään sparreja, niin me otellaan oikealla kepeillä, niin täältä lähtee puolet sairaalaan sen jälkeen. Eli luun murtumia tulee niin paljon. Tää kun tää on pehmustettu, niin täällä pääsee kumminkin niinku lyömään. Ei tule mitään murtumia semmoisia. Mustelmia tulee ja kyllä käsi on mennyt rikki ja niin edelleen, mutta ei tule niin isoja vaurioita. Me ollaan kumminkin kavereita kaikki keskenään ja ei haluta niinku vahingoittaa toista, vaan me halutaan otella ja halutaan niinku näyttää niitä omia taitoja. Miten sitten kisat? Sanoit, että tässä kisataan tässä kombatannissa, niin onko siinä tämmöiset? Siinä on nämä. Siinä on nämä. Nää. Joo. Eli nämä mikä ei ole lainkaan. Joo. Ja ei ole mitään muuta kuin meillä on hanskat ja kypärä ja alasuojat. Joo. Ei ole mitään muuta suojia. Joo. Eli kyllä tämä kirpasee, kun tämä osuu. Joo. Mutta nyt me vedetään näillä joustavilla. Joo. Joo. Fiksua treeniä, hyviä toistoja, hyviä tilanteita. Sitten jos oikea paikka tulee, niin vähän tietää kuinka tehdä ja kuinka toimia. Täältä saat valita itsellesi kypärä. Eli semmonen, mikä on mahdollisimman tiukka. Nämä on muuta vuodelta 2001 mä oon tuonut näin Suomeen. Et näillä on aika monta sparrierää jo otettu. Nyt kun me ei olla missään kisoissa, niin kannattaa pistää käsisuojaa. Joo. Tässä on taas vähän tällaista samurai-henkeä, kun saa lyödä kypärää päähän. No itse asiassa meidän edesmennyt suurmestari niin on keksinyt nämä, tehnyt ensimmäiset kypärät Filippiinillä aikoinaan. Tarina on semmonen, että hän oli myöskin niin kendo-opettaja. Okei. Ja hän oli Japanissa jossain isolla kendomessuilla. Ja siellä oli tämä tyyppinen kendokypärä. Niin he valmistelivat siitä niin arniskamppailuun, keppiotteluun, niin omatyylisen kypärää. Ja näitä myydään vieläkin näitä samoja ilman näitä ruoasta. Meillä on täällä Merita ja molemmat Euroopan-mestareet. Posio Euroopan-mestari, Rupio Euroopan-mestari keppiottelussa. Niin tuo peltoon Joo. luona. Se on hyvä, että on leveleitä. Olen mäkin joku piirimestaruuskisat joskus voittanut. Silloin kun telkkarit oli vielä mustavalkoiset. Tämmöisiä lyöntejä saa lyödä ihan mitä vaan. Mitä vaan lyöntejä ei saa pistää, koska silloin ettei vahingot mene esimerkiksi tuolta ristikon läpi. Selkää ei saa lyödä, eikä niskaa. Muuten saa lyödä niin kuin mäntät niin paljon kuin vaan. Tässä on monia eri pisteytyksiä. On niin esimerkiksi semmonen otelas. On niin pisteottelu. Eli lyötäisiin aina niin erikseen. Vähän niin kuin karate-tyyliä. Yksi osuma ja erikseen. Mutta meidän nykysäännöt on se, että se jatkuu aina. Nyt on niin idea se, että jos Jussi lyö mua, mä lyön takaisin, niin kumpikaan ei saa pistettä. Eli se mun lyönti, niin mitä toi se Jussin lyönne. Eli idea tässä on se, että Jussi vaan lyö mua ja mä lyön täällä, niin tää ei osu enää Jussiin. Ja silloin Jussi sai pistää siitä lyönnistä. Mä sain pari pistettä. Idea on se, että minua ei osuttais. Mielenkiintoinen. Käydään testaan, mitä tää on. Pitkä aika lämmitelty ja harjoitellut tekniikkaa, niin nyt pääsee katsoa, että onko se tarttunut mitään mukaan niin sanotusti. Lähdetään sparraa. Ihan se mun lämmittely. Hyvä! Pari valittoa! Sitten pääsee itse mestarin kanssa. Vanha mies. Hidas mutta kankea. Hyvä! Kiitos. Se pari valittoa. Tosi hauska. Huomaa, että iso hyöty siitä, että on vähän käynyt tulla puhurtis ja kendos, ettei ihan lähde tyhjältä maalta. Vähän on ideaa ja semmoista rentoutta. En mä tiedä, mitä se Tomin silmiin näyttää. Hyvä. Ei kuitenkaan ihan kertaa. Ei, tosi hyvä. Joo.
Tosi hyvä. Joo. Tuntuu ihan hyvältä. Hauska. Yes, let's go. Hyvä. Siinä on se. Näyttää tosi hyvältä. Ihan hito hyvältä. Joo, no. Parit jumpat ottaa tää. Menee tosi hyvin. Kaikki sanoo, että on jäykkä. Niin. Tässä on pikkuhiljaa alkaa löytää se rentous. On se nyrkkeily, on se mikä laji tahansa. Niin kuin me systeemiaksossa opittiin, rento keho on, ja rento mieli on kaikkein nopein. Mitä enemmän sä puristat, se hitaammin sun keho ja mieli toimii. Ne on instat toimii yhteydessä tosi vahvasti. Rentous on se juttu. Laji kuin laji. En mä tiedä, onko mulla oikeesti rentoa, mutta ainakin rennompaa mitä. Hyvin se meni joka tapauksessa. Joo. Meni. Nyt saa lyödä vähän lujempaa, jos haluat. Sitten saa lyödä vähän kovempaa ja enemmän actionia. Menee homma vielä hauskemmaksi. 1,5 minuuttia, 15 sekkaa breikkiä. Sitten Valtterille vaihtuu vastustajalle. 2 erää putkeen. Hei! Liikettä liikettä, ei voi jäädä seisoa paikalle. Liikukaa. Hyvä. Ihan hito hyvä. Kuinka tosi hyvä pistet toi. Joo, kiitos. Loistava jätkä. Oikein kun husiini joskus osuu. Valmista. Älkää lyödä naisista ihan täysin. Joo. Ready! Fight! Hyvä Robi. Hyvä Valtteri. Sorry. En ole kato. Oh, Yes. Ja stop. Valtteri, 1 erä breikki. thank you. Lyhyttä erää, tosi intensiivistä. Joutuu käyttää päätä, joutuu käyttää mieltä, joutuu käyttää kehoa. Sykkeet nousee, mutta silti pitää yrittää keskittyä ja pitää fokus. Tosi hyvä harjoittelu, noin niinku laji kuin laji, tommoseen keho-mieli-yhteys- ja koordinaatioharjoittamiseen. Sai tosi hyvän pohjan, oli hyvä lämmötreeneissä aluksi. Kato, se on siniset ja meissä on siniset. Valmistaa. Hep! Silti, tiedätte kun säännöt. Hyvä. Hyvä, jatko. Hyvä.
Valtterin kanssa Pasi menee. Sitten katsotaan Euroopan mestari vastassa. Pysykää. Eeseen hippastelu vai mykitti? Mikä? Eeseen hippastelu ei nyt särkeä. Lähtee! Minuutti! Hep! Töitä, 30 sekkaa. Kymmenen sekkaa täysin. Hyökkää. Hyvä. Joo, kiitos. Oli hauska. Joo. Saa vähän sitä yökaa tähän touhuun. Kiitti. Hyvä ikijumppa. Joo, jep, hauska. Lämmin tulee. Joo. Hyvä meininki. Kiitos. Kiitos. Kuinka hyvä jätkä. Tässä oli semmonen pieni läpileikkaus, mitä me touhutaan. Joo. Kiitoksia. Miltä tää kompatan vaikuttaa? Vaikuttaa tosi niinku semmoiselta mielenkiintoinen laji siinä mielessä niinku tosi paljon eri niinku osa-alueita, missä voit kehittyä. Ja tosi paljon tuommoista niinku mielelle semmoista mukavaa tekemistä, tuommoista drillejä lyhyellä käsisilmäkoordinaatiota ja sitten on aseita. Ja tosi monipuolinen, että ei voi sanoa, että aina sama, vaan se, että on se niinku monipuolisuus. Ja sitten hyvä henki täällä, hyviä tyyppejä. Oli hauska, fiksua treenaamista ja tällä lailla. Niin kiitos kun sai tulla. Ja Tosi kiva kun tulit, oli hieno. Eikö sulla ole kiva kokemus? Joo, mun puolellani, kiitos. Kiitos. Kiitos siitä ja otetaan vielä kumarottaa loppuun. Kuka ei? Kiitos. Kiitos. nyt on koettu kompatan treenit. Täytyy sanoa, että tämäkin laji tarjosi tosi paljon mielenkiintoisia näkökulmia. Tosi siisti laji. Kiitos sulle, joka kommentoit ja sanoi, että tutustutaan kompataniin. Ja mä toivon, että te seuraattekin saitte tästä tosi paljon. Ja sitten se, näin vapaattelijan näkökulmasta, mistä mä tykkäsin, oli ne semmoiset tietynlaiset käsidrillit, mikä toimii tosi paljon tieteellisestä näkökulmasta katsottuna. Voi siirtää noita asioita vapaatteluun. Ja toinen on sitten ihan niinku pelisilmällä, se kun te lähellä, lähdette lyömään tästä näin, toinen vähän blokkaa, hakee kulmia, vähän väistelee, niin nimenomaan tommosen niinku käsisilmäkoordinaatio on tosi hyvä. Sitten ihan huikea porukka, tosi kovatasoinen treeniseura. Siellä oli Euroopan mestareita pari, mustavöitä paljon. Oli siisti päästä heti niinku huippujen kanssa niinku treenaamaan. Treenit meni tosi hyvin. Tomi on tosi sydämellinen huippuukko. Jos oikeasti laji kiinnostaa, niin käykää testaas. Saa mennä treenaamaan, saa mennä tutustumaan, jos olette Lohjalla päin. Tää jakso löytyy teidän kommentoijien avusta. Laittakaa tonne boksiin lisää kommentteja, mitä tykkäsitte tästä lajista, mikä laji ehkä kiinnostaisi, mitä haluatte tietää kamppailu-urheilusta ylipäätään, minkälaisia jaksoja te haluaisitte ehkä nähdä. Me ollaan aika lailla, mennään pitkälti, otetaan huomioon parhaamme mukaan teidän toivomuksia, joten tykäkkää tästä jaksosta, tilatkaa kanava, se olisi ihan huippua, jos jaksatte laittaa tätä vielä jakoon. Ja soturin polku jatkuu! Teen 1, 2 ja sitten odota sitä kun se tulee ja keskellä kohtaatte tieltä pois tieltä ja tohon noin.